vaikka näitä heitä. Et kai, mennään. En ole nyt ihan varma. Hui! Seurataan heitä. He menevät tuonne. Mitä ihmettä? Mitä meidän täytyy tehdä? Nyt uiläski siitä, mene läski. En halua nähdä sinua enää. Mene, meillä ei ole aikaa tällä Ariel. En pysty uida niin nopeasti kuin se hai. Ja nyt hiljaa. Hän tarttuu. En voi mennä. Ei minusta riitä siihen. Minä kuolen matkalla. Mene. Se on ainoa toivo. Saat minua sitten, kun palaat. Voi ei. Mitä sinä täällä petät minua? Mitä? Näenkö jonkun täällä? Näetkö jonkun täällä? Näetkö? Hän on vain läskikala. Ei hän tee mitään. En tee. Niin, kuuntele nyt tarkasti. Minä olen vain sinun hyvä. Niin on. Minun pitikin tästä mennä. Minun lapseni ja sauvani! Oi kultaa, darling, pieni, toit sen. Olen halunnut sen ainoa. Anna se. Niin saat minua. No niin. Kultaseni, älä hänestä välitä. Minua sinä haluat. Ja minun lonkeroitani. Ei! Mitä? Mitä sinä tähän tulit? Oi, hän on eksän ja pulskaläski. Taistellaan. Okei, tämän jälkeen mennään tuonne makuuhuoneeseen kahdestaan. Hyvä on. Mitä? Hän ei kertonut sinulle, että huoraa myös. Et kertonut minulle, että huoraat. Anteeksi. Et kertonut lapsellesi, että huoraat. En halunnut, sillä tiesin, että hän ei kertonut sinulle. Hän halusi pitää sen omana tietonaan, että ei, hän valehtelee, että saisi kaikki miehet itselleen. Hän on paha, mutta minä haluan vain sinua. Tämä ei ole totta. Miksi? Miksi et kertonut? Minä rakastin hei, et halua olla minunlaiseni. Haluanpas. Ja sen takia, ei! Anna hänet. Nyt saan aina haluamani. 7 meren. Ja nyt raiskaan teidät. Raiskaan teidät kaikki. Entäs minä? Raiskat. Otatte. Älä tyttö. Hän on minun. Niin kuin kaikki muukin. Minä olen suurin huora. Ja haluan hänet jalkkariksi sitten. Ja sinut. Minä laitan jääkaappiin hieman jäähtymään, sillä olet liian kuuma palan nieltäväksi. Ja nyt saan kaiken. Mitä teen? Sinä valehtelit. En. Sinä teit sen ihan itse. Katsopas. Sinun ei olisi kannattanut tähän näin nuorena. Tämä on vaarallista leikkiä. Huora. Ei. Ei. Nyt menet jääkaappiin jäähtymään. Hyvästi. Ai niin, muuten. Ja tämä kestää vain tunnin. Nyt minä menen ja räiskaan kaikki. Minä tulen mukaan.